That's bone. Tossa on toi silta, vai onks tossa? On. On, se on jossain. Joo, en mä oo tajunnut koskaan mistä. No. Voitko olla vähän tehokkaampi ase? Kumissa. Tanta asetta aivan laittoman kauan. Mene siihen. Rappu siitä, pois. Siihen pilveen, eikä mä tajunnu, että se tappaa muut. Taaskaan. Fuck my life. Jaahas. Spooky. Hello. Ah, hello. I'll get right to it, shall I? My team and I have been studying these ancient glyphs, but the coiled have been preying upon us, and I'm all that's left. Perhaps you can, take care of them? Like now, oh God. For instance! Vau! Oh. Viholliset kans ottaa ekstra damagea, koska jäästä konnissa on edessä. Mä en tiedä kyllä sitä. Toivottavasti ottaa, mutta välillä tuntuu, että ei ota. No. Oho. No. Aika helposti kylläkin. Ei minäkin. On sekin olemassa. No kun... Tää on taas tämmöstä, että... Oh, God. Ouch. Report back to Gwimble. Well done, but that was just a raiding party. You'll have to kill all of them before we're safe. Aye, aye,
Wow. Negotiation more than me, but the coiled aren't exactly conversational, and you aren't exactly not terrible to talk to. Ah, but I learned a new spell, Personify. It lets me absorb magical essence from nearby stuff and change my voice. Wait, Claptrap isn't even there. Yeah, how's he gonna do anything? Whoop, just a second. I also learned the Blinkaport spell. Who needs wheels when I've got like 15 spell slots left in the tank? Blam, suckers! Clap trap! There's not a moment to lose! You know the magic missile? Meet me there! That missile is chock full of magical essence to make my voice even more amazing! Have fun catching up with your dumb legs! Stop. Hello! Cool story. Jaa, tonne pitää mennä. Hei, viskumat. Ahjastaa. Täällä on lisää tommosia. Yks, kaks, oh my god! You're gonna kill me! But if I kill them first, they can't... Oh shit, no. Don't be resistant. Just die! Oh shit, mitä vittu? No se lähes ihan väärän paikkaan se. Take that. That's good. That was the most sorry excuse for negotiating I've ever seen. Ah, crap on a crystal ball. The spell wore off. Rolly can jump around the flowers. Very cool. Around the flowers. Yes, I can feel the power of the flowers totally flowing through my.
haluun ton miakan, siinä on tommonen käsi kiinni. Give it to me! Stop staring at me! Noita ei varmaan tapeta, noi on varmaan meidän ystävä. Kuulostaa diplomaatilta, joka on kännissä. Just die! Mitä tapahtuu? What? Mä tiedän. Sen tiedä, että olisi damakea kauheasti. En osaa sanoa. Boom. Boom. Now that was awesome. Mun melee-ase on vieläkin ihan decent. Mä 25 leveliä, mutta tekee silti vähän damage. Siis vähän se. Melee attacks deal 8% of all non-melee damage dealt. Toi. Mitä se luki? Hän resets. Niin piti sanoa tosiaan, että tässä pelissä on, tässä on kaosmodi, joka avataan jossain Chaos Chamberissa ja sit siellä on tota joku Chaos Trials, mikä pitää vetää sitä ainakin kerran kai, näin mä ymmärsin sen. Ja sit se avaa Chaos-levelit. Ja Chaos-leveleitä availlaan sitä trialia pelaamalla. Se maksimileveli tässä on vissiin 100. Mä googlettelin. Eli se nostaa toisin sanoen statseja, mitä lootteja mitä me saadaan ja vihollisten damagea. Mitä nostelee. Ja sit siitä saa kaosmodikon päällä, niin saa kaosaseita. Oli siitä nyt jotain 4 eri varianttia ja versiota. Ja oliko se joku Ascended oli vissiin paras damage. Ne nostaa aseen base damage mun mielestä ja Chaotic oli vissiin matala levoisin. Että siinä mielessä on tässä kyllä. Se, mun mielestä se Chaos Jumperi tai se paikka, mitä mä luin, niin se vissi on jotain endgame-tavara. Siellä on eri juttuja, mitä voi vetää kai. Mutta triaali on se, missä tosiaan avataan niitä kaos-leveleitä. Täytyy vetää ainakin kerran, jos ne haluaa auki. Mä en tiedä, mistä leveleistä se alkaa, kun sä vedät sen ensimmäistä kertaa kylläkään. Mikä on se pieni leveli, minkä me voidaan asetuksesta määritä. Se avautuu tonne Mytrankin viereen, tonne valikko, missä on kaikki skillit sinne ylös. Sitten kyllä siinä selitetään, mitä ne tekee, ja se näyttää kaikki boosteritkin, mitä se vaikuttaa. Parempaa loopia, jne. No niin, voidaanko me tappaa teidät jo? Me ei jouduta joka tapauksessa tappaamaan teidät. Aina me joudutaan tappaamaan teidät. Kaunista. Ei ne tapeilu edes. Lähti pois. Niin Klaattoru, käske meille tappaa.
Hei, hän teki itsemurha. Eikö mitä? Mitä niillä tapahtui? Hän katos. Mä ehtin havaita. Se vaan niinku kuoli tähän reunalle. Se yksi kuoli tähän reunalle. Mä en tiedä, miten tarkoitus hypätä. Laulaminen oli niin kamalaa, että... Se oli kyllä vähän kamalaa. Pakko kyllä myöntää. Tää täällä, nuija. Ei tää on samaa kuin mulla ei oo samoja statseja. Kylläkään. Mä oon kattonut nää varmaan ja hän tuli. Mä saatan ihan... Läpärpin ääni muuttuu. Kenen ääni? Läpärpin ääni muuttuu täysin. Ai jää. Paljon... myrempi. Deepimpi. Nice! I like it! Koter tapeta. Hey, beautiful. If I had a jaw to dislocate, it'd be on the floor right now. Oh, jumala. Oh no, he's hot. Ogo. Oh, shit. Hey there, sugar fangs. You can quit your praying, cause Claptrap's on the scene. I know you're coiled, but maybe we can unwind over some negotiation. Isn't this a delicious surprise? Yes. Why don't you roll inside and we can work out the details? Ei hyvä. Nyt tää on kontentti, mutta tulee katsota. Mua tureks. Let me shed into yep. Something a bit more comfortable. Whoa! Oh, hey now! Slow down, snake mama. No need to get impatient. Come on. I thought you wanted peace. You can have any piece of me you want. Simmer down, girl. I'm not rated for that kind of configuration. You know, I've never constricted with a robot before. Come on, Blinkerport. Aw, damn. I'm not a spell slot. I gotta get out of here. Vittua! I guess negotiations are over! Tää nyt täytyy topetaa ne vai? Aa, se tuli. Jos tykkää sun sähköstä. I like it! No, oh, se oli helppoa. Mitä helvettiä sinä sopisit? Why aren't you dead yet? Mä oon mun koko ajan ohitettu, mä olen hyvä. Ei se kuollu? Eikö se on eri? Liikaa tehosteita ruudulla, niin näin mitä tapa. Borderlands-pelien ongelma. Tässä musta tuntuu, että vielä enemmän tehosteita kuin aikaisemmin. Niitä ei vaan saa pois. Paitsi... PC:llä varmaan, jos osaa säätää asetut. Voi jopa sanoa. Ja itse asiassa muuten... Sulla sitä ei ole varmaan, mutta toi autosavehan tässä pelissä aiheuttaa muun muassa tökkimistä. Tai semmoista kutteriin. Mä huomaa ainakaan. Mulle tuli autosavein tonne taas, mutta ei mulla... Ei sulle tuu välttämättä. Ei se tuu välttämättä kaikille, se on siihen vaikuttaa joku juttu. Mut siis mä oon lukenut netistä, että ainakin joillakin konsolipelaajilla on tullut, mut myös tietokonepelaajilla. Et silloin kun tulee autosave, niin se kuva jäätyy sillä lailla friisaa.
on tässä pelissä joku ongelma, mutta ei se näyttänyt olevan kovin yleinen, mitä kattelin, että löysin kyllä aiheita siihen liittyen Redditistä ja tällä, ja ihmiset oli osa jopa oli osannut vastata, että tota, johtuu autosalesta tai jostain Shiftin tästä palvelusta, jossa disconnectaa ja connectaa koko ajan. Se on ollut yksi ongelma. Mut mä en tiedä, voikohan se vaikuttaa se, että me pelataan kahdestaan ja sen takia mulla nytkähtää se kuva. Mut jos sä esimerkiksi olisit hosti, niin voi olla, että sulla kävis sillä, että se nytkähtäis kuvata jäätyis sen takia. Paha sanoa. En oo testannut tota yksin vielä pelata, mutta se ei nyt ole varma, että silloin kun kuva jäätyy ja tulee autosave tuonne ylös, niin silloin se johtuu sitä autosavesta. Sitä ei tule aina, siis ei mullekaan tule aina sitä autosave. Laptop on taas täällä väärinpäin. Väärinpäin, maassa. Oh yeah! Nostalgiaa! Tää olis parempi. Tää on joku bossigrappi nyt, onko tää on mun aulikosta. Hyvin vähän yhtään, mutta... Tämä mä oon hakkaannut meleen. Ja tommonen ei off. Tää olis parempi kuin tää mun. Ja mut ei siinä ois noita speed statsia mä halusin. Ois vähän parempi damage, mutta ko... Onks se samanlainen? Hyvä. Mä siis kävin kattoos netistä yhtä tutoriaalia, missä olis tutteringin korjausjuttuja ja tämmösiä, niin löysin yhdeltä sivustolta jotkut asetukset, mä nyt käytän niitä asetuksia. Sitten pitäisi vähentää stutteringia. Mä en tiedä vähentääkö, mä en oo seurannut sen enempää, mutta... Mutta tota, siinä luki hyvä... Siinä oli hyvä se, kun ihan alhaalla, kun siellä oli sitten lisäinfo, ja siinä luki, että tämä ei korjaa autosaving stutteringia. Just se autosavingi, mikä tulee tosta autosavemista. Mä tykkään, kun siinä oli erikseen vielä mainittu se. Mä silti kävin aina, mutta mä saatan poistaa tämän kohtaa, kun ei ne vaikuta kovin paljon. Mitä nyt? Helvettiä, että peli on niinku automaattisesti vaihtanut ton mun glass modin. No joo, väärä. What? Niin. Glass modi. Tää on vaan joku Berserker Power, Blight Color Power. Mitä vittu, hei. Ei se on välttämättä automaattisesti vaihtanut, vaan sä oot vahingossa pitänyt nappulaa pohjassa, kun sä oot poiminut jonkun tavaran. Mun mielestä tässä on se, että jos sä pidät sitä nappulaa, että sä nostat tavaran ja pohjassa, niin se saattaa vaihtaa se. Tossa esimerkiksi on toi Nightshade. Joo, siinä on toi alapuolella nappula Equip. Ja pohjassa se kuippaa. Mulla on käynyt vissiin kanssa silleen ainakin kerran. Long rest! Ja saatiin haulikkopalkin. Palkin onks hyvä. Ja saatiin pisteitäkin. Toivottavasti tää on hyvä haulikko, koska tässä tarvittais vähän parempia aseita jo. Kyllä mä näillä pärjään näillä nykyisillä. Mulla on 3 asetta tällä hetkellä, mitkä on ihan jees vieläkin, mutta... Turkuen haulikko, mutta siinä ei mitään elementtiä. Se on vähän... 3 sekunnin latausaika, vai? Kieltämättä vähän, kyllä. Jikes. Mä voi käyttää sitä vielä. Mä sä et sanoo leveliä enää. Mä, niinku sä oot hitusen mua pieni. Mä kokeilen millainen se on. Mulla on torkuenas. God's will. Hetkonen, siis et voi käyttää. Minkä levelin sä oot? 32.
What? Onko se ase 33? Oh. Mä en ymmärrä tätä pelin logiikkaa. Todellakaan. Tiedätkö sä minkä level? Sulla on joku huonompi asema. Nyt mä oon 33 levelinen, mä en saa just levelin. Samalla kun saatiin palkinto, niin mun ase on 32 levelinen. Mitä vittu? Kysymys... No sä... Varmaan olit sit 32 silloin. En mä tiedä. Mut kysymys kuuluu, minkä takia sulla on 33 levelinen? No, ihan outo. Mulla on 32. Data siirtyy varmaan jotenkin vähän hitaasti jotenkin tässä pelissä, mä en tiedä. Se johtuu siitä joku data sulle ja mulle, niin peli pysyy mukana. Tää ampuu tämmösiä saatanan... Tämmösiä ohjuksia. Joo. 9 kappaletta. No siis tämähän, siis eiköhän kaikki noin... Siis onhan periaatteessa näissä elementti. Tai siis periaatteessa, eikö näissä kaikissa torkuaseissa ole, ne on räjähdysaseet automaattisesti? No, ei se ole niinku elementti varsinaisesti. No ei, mutta... Kai jollakin joku heikko räjähdyksen. En mä varma on. Vai onko se general vaan yleisesti vai ihan sen... Siis joo, onhan se... Vai tekee... Siis sehän tekee sitä area damagea, että... Niin se, joo. Jos on vihollisia yhdessä. Päijässä. No voishan tätä... kokeilla tossa tästä. No, täällä ei enää mitään tekemistä näköjään. Jep. Mä käytän nyt tän pisteen tässä kohtaa. Tohon. Koska haluan kritikalla damagea, koska tykkään damagesta. Mä nyt ei tykkäisi damagesta. Jaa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 
Tosta mä välttän. Johonkin on pakko pistää. Joo. Oto, mä saa sun tän. Jos mä tietäisin, että voiko noita Poison Box Spirittiä spawnata enemmän kuin yksi, niin se olisi kyllä tärkeä info. Voihan nyt tulla useampikin, koska se olisi ihan jees. Tää on tohon. Mennään sen paikkaan. Pääsen tästä uutta asetta saada. Tässä on kuitenkin ihan ok damage sillä lailla, että jos nää osuu kaikki kohdillensa. Se on tonni damage melkein pyöreästi. Tätä on aikaa jo aika pitkä, mutta täytyy vaihtaa vaan ase. Tää on asia erikseen, kuinka tarkka tää. Tässä on sticky juttukin nää. Mä en ymmärrä, mikä toi sticky on, joku haluaisi käydä. Mennäänkö me nyt sinne tuonne sitten päätarina paikka? Varmaan. No, koko ajan mennään. Aha, sä olit menossa sinne. Mä vasta teleporttasin saatana sinne. Tai no olettaen, että sä menit sinne tunnelin pää. Itsehän sinne. Jippii! Jaa, se tuli silta. Ollaanko me oltu täällä jo? Me tultiin tosta. Hetkona, mä pitäis mennä niinku takaisin tonne paikkaan, mistä me tultiin vai? What? Meniks mä väärään portaali? Nyt sä oot sit sinne väärään portaali. Kai mä sitten... Mä luulin, että meidän piti mennä tänne overworldiin. Ei, kun meidän piti mennä sinne tunnelin päähän, mistä me aloitettiin silloin tänne. Me oltiin siellä lähellä. Tonne. Tänne mun. Otetaan mennä sinne vituu. Let's see. Katos vaan jo. Vielä mietin johonkin eri alueella. Katon kyllä ensin mitä täällä myy. Joo. Älä mitään.
Jaksais kattoo näitä. Toivois, että mä saisin droppina jonkun samankaltaisen tavaran, mikä mulla on jo. Ja aseenkin kattoo, että ei siellä ole mitään. Tai miksi mä ees katoo, mulla on ihan ok aseet vielä. Siinä oli sniperi, missä oli jäädomaka. Mä käytän miten sniperi. Joku sniper. No muuten käyttääks sä samoja ammuksia? Käyttää. Tää ei käytä. Tää nyt se. Mä teen yhden jutun ja... Tai no, meen vaan. Mä vaihdan tuolla nyt aseiden paikkaa sitten. Mä käyn levelin mukaan tuon. Mä oon nyt torkkuja. Mä vissiin sä jaa aseeks olla. Mä oon ihan hyvä, mutta mä laitan tuon, kun ne jakaa eri ammukset, vaikka tässä nyt ammukset ei koskaan lopukkaan. Asaa pelissä. Tuo on varmaan samaa tavaraa. Ai. Taidaan. Alku. Ei tää oo sama tavara. Ei muuten oo. Oho! Ei tommosta. Toi on ihan... Ja kiitetty mulla tällä hetkellä on. Maksaa kyllä ihan aika paljon. Mulla oli tämä. Mitä tapahtuu? Menin eteenpäin. Aha, se tuli joku bossi. Voi ei. En ole valmistautunut nöyrytykseen. I don't wanna. Tulee varmaan heti, kun mä heitän sitä tuolle. Let's go. What the hell? Jostain se ottaa aika paljon damagea. Varmaan estää sun aseesta. Tää, en mä sieltä nyt tulemaan sinne vielä. Joo, et sä olekaan täällä. No oon mä nyt, mut en mä silloin ollu, kun sä oot pistä damaakin. No. Olen... Tehkääpä siitä nyt voimakkaammin. Ei se voida kuolella vielä, tehkää sitä voimakkaammin. Vähän sanoa. Ne mun ammukset on vähän tosiaan kun nää ei... No. Ei oi jumala! Haluan tästä ottaa kilo. Tästä paskasta ottaa damagea, mitä helvettiä? Mistä paskasta? Tuolta voi mennä. Ok. Mä käyn nyt liikkuko tolle... Kai se sit ottaa tossa mun sähkön huijasta ihan helvetistä mitä mä oon käynyt. Leikkaan kans kun... Pakko ottaa. Ei, mulla on väärä ase. Mulla on koko ajan ollut väärä ase. Tai no ei nyt ihan koko aikaa vissiin tainu ollu. Oliks mulla? Mulla vähän tai saattu väärä ase olla tosi. Upsii! Set the rules, and anyway, if you hadn't said the S word, she would still be alive. Oh, so now you care about rules. Here's a rule. Let's do this to Damaki Ero. Oh, nice. Wait, pick it up. En tiedä, mutta se kilpi ainakin sulle varmaan tosta sun sähkö. Joo, se kilpi lähti sen takia, koska se sähköhammeri. Oh. Happo.
En tiedä missä se heikko kohtaa, mutta ammu sitä päähän. You dude, you are so dead. Mä en, että tää bossi on kyllä ihan laima. En ole, vähän tyy... Mä sain legendaarisen, jippii! Mutta kai sä sait. No se nyt ei ole mitään uutta. Ja se oli killapi tällä kertaa. Mutta se ei ollut, se oli vasta minun ehkä vajaa 10 legendaarina. Kicking Mega Turbo Butt is the fate maker. Mä käytän niitä dice. Tai siis ei, ne on varmaan, ne jakaa. Ne varmaan toimii niinku sillä lailla. Jos yks käyttää, niin se toimii kaikille. Onks tässä mitään mielenkiintoista? On tossa tietty tää. Saavutus. She has all of the cruelty of a god and none of the responsibility. Mä en ymmärrä minkä takia mulle tuli saavutus tohon, vaikka mulla on älä häiritse tila, mutta se vissiin sitten ei koske pelejä. Transistor of Grace on tämä. Elemental damage is increased by 20% of the damage type last taken. 23% reload speedia kun kilpi on. No. No, varsinaisesti mitään mielenkiintoista. Tuotas pitää täällä maassa sit vaan. No, mä en jaksa ottaa. Katsotaan sit se automaattista mitä tulee. Kilpi kyllä vähän pettymys. Noin viimeiset legendaaria sinne tullut pettyyksiä muutenkin, kun yksi sniperi, oliko se sniperi, muistaakseni joo, ja kaksi noita, en tiedä miksi näitä kutsutaan. Edelleenkään tässä pelissä. Näitä jotain juttuja. Läs modeja ne varmaan. Ainakin ennen ne on. Tuo haarne, mikä rintopanssarikuva. Osa on Clash Modi. Joo. Just se. On täällä jotain koska on. Siis täällä on tämmönen kuoppa ja täällä ei edes oo semmoista noppaa. Oho. Katke. Meillä on vielä lopussa edes. Tuolla. On tämmönen pitkä käytävä vaan, mutta on vaan tuolla alhaalla mitä. No menee, niin pääseekö se pääsee. Pääsee. Ja sä vaan juokset tän asearkun ohi täältä. En minä oo mitään nähny. Moktopa. Jumalauta, 5 legendaarista. No ei kai nyt sentään. Jos toi olisi ollut totta, niin olisin kuitannut heti ja pistänyt kärpoksella ihosta palautta. Sieltä tuli... Hetkonen muuten. Otis mä äsken joku asepalkinto, kun on 2 liilaa asetta. Mä sain tosta mennä yhden liilan ja se on tässä tuki. Tykkään näistä stokerivälineistä. Tää damaki on kyllä... Tässä on kyllä ihan aika iso lipas, mutta... Tää zoomi ei. Ei mene jatkoon tällä kertaa. Tai no, katsotaan vielä
on vähän... Voi. Tämä vaikuttaa vähän mielenkiintoisemmalta. Okei, okay, ihan ok. Tämä on kerrottu, mikä on hurja. Mitä? Onks sulki se tämä? Oli siinä palkinto tai joku. Mikä? Sulla joo, sama. Just se. Se ampuu jonkun sähköpallon. Sulla on tota sähköversio, mulla on tuulota. Vissiinkin. Jep. Mulla on tulielementaa. Ihan hauska. Tämäkin on kyllä ihan sairaan pieni. Vaikka siinä on aika iso lipas, mutta siltä tämä on kyllä ihan hemmetin pieni. Voihan sitä kokeilla silti. Laittaa vaikka toho. Jonkun tilalle. Tää on vähän alilevuoseksi jäänyt. Mikäs tää oliko? Tää on jääase. Vai mä? Tää on vielä ihan ok ase. Mikä tässä oli damage? No katsotaan. Voihan sitä kokeilla. Ihan hauska tykkää kyllä tästä. Aha. Ei oo kovin iso zoomia. Overworldiin. Jupii! Oli täällä sitten ollut mitään. Oli aika lineaarinen tää mesta mun mielestä. Niin olikin. Tai tämmönen. Tuossa on kyllä joku tommonen... sivumesta. Tässä tuolla on. Täällä on joku portaali jonnekin. So, you know any tricks? Really? Portaali. Aa, tää joku... Mikäs me sitä tää niinku? Minkä kokoisin? Katsotaan. Sitten vaan... Tää on vaan tämmönen... yläpaikka, missä ei oo mitään. Tää pääsee tonne alas. En ymmärrä. Täällä on niinku oo mitään. En ymmärrä. Siellä on ollut mitään. Ei kyllä ollu. Outoa. Ehkä me ei vaan huomattu. Mutta who knows? Oho! Noppa heti odottamassa. Ja siltä. Siltä aikaa tehty tupakkarasiasta. Siellä on toinenkin. Tää on joku sivutehtävä. Mennään sinne. Petrest. Tässä on joku hautakin. Fraser. Eikö Eraser? Se on kumi. Pakko hakemaan toi noppu tuota. Veikkaan, että tästä pääsee sinne. Joo. Pääsee tästä antaa asetta sitten. Katotaan sitten. Kyllä se koko lippaan saa ainakin tähän ampua. Tai se riippuu vähän, että mitä tällä ampuu. Mutta ei tää niinku... Tätä sikuisuus kestää ainakin mulla tappaan. Sit mun menee kokonainen lipas, kun mä tapaan tosen tietynlaisen tyyli. Joo. Se on varmaan... väärän tyyppinen. Tai ei, sulla on varmaan parempi. Ehkä se teho paremmin noin tossa. Kato tuli ei...
tehoa noin juuri. Mullahan on tota... Mulla on tällä klassilla on vaan erikoistettu on tuli ja sähkö. Aa, no sitten. Tää räjähdease on ihan vain tää, mikä mä sanon, että ainakin tekee välillä ihan ok. Tämä on kemmo. Ei nyt ihan lemppareihin kuulu tää kahde, kun tää on vähän tämmönen... Vähän hidas, mutta... Tämä on kerkeä saa. Se on tärkein. Mitäs jää? Miks on jäätyä? What? Nyt ymmärrä. Ai niinku tässä on se... Kun kilpi on täynnä ja tekee jäädamagea, niin se sen takia jäätyy. Shit, tää on tullalta. Meni ohi, saa. Palataan sitä tukalla. Onks toi jääase, mikä sulla? Oh. Okei. Okay. Se nyt niinku lensi. Oho, mä löin tota yhteistä. That's it, slap. Oh, yeah. Nyt sulla on ilman panoksia. Tässä sulla on enemmän panoksia vai? Is that what you have? Joo, tässä osaa sitä... Tässä on niinku 55 panosta lippaassa, mutta ampuu tällä niinku minitykkimäisesti. Sillä on supernopeasti. Ne kuluu ne panokset tosi nopeasti. Aa, niin sä puhut sitä, mikä saat niin palkinnat. Vai sitä jää aseesta, mitä ne käyt? Tää on mun mielestä palkinto, tää on ihan maasta. Aaaa, no sit sä puhut sitä jääaseesta vissi. Vai? Hei, legendaarinen! Kiva! Se jää arkussa. Oli oli. Siis toi... Class mode. On mun kolmas class mode. No niin. Sitten suljetaan sovellus. Ei tää ole mikään kilpailu. Tää antaa yhden healtin, jättää mulle yhden healtin ja antaa 150% vardia kilpeä. Ja vardi regeneration delay on sitten laskettu 50%. Ai siis se on miinus 50, eli... Ihan decentti vissiin, mutta tää on spore varten sille näem. Jep. Täytyy kattoo, testata tätä. Ei mulla ole mitään muuta kuin tässä. Oikein. Tää vilkkuu tää tausta. Mulla on tämä. Mihin skilleihin? On Graveformi. No tää... Joo, mennään vaan. Tai siis... Mä en tiedä, haluanko mitä käyttöä. Mun kokeilla sitä sit. Tää saa kyllä aika paljon shieldia, mutta... Ja haittaa varsinaisesti. Mitä nyt alkoi tekemään tätä? Katso vaan mihin skilleihin toi on. Toi on vissiin. Tää hakeutuuks nää ohjukset vai? Mä en oo siitä varma. Jalka on. Mun hahmolla. Ode vardinin. Entä nää ohjukset on hitaita? No okei. Okay. Joo siis on ne suht hitaita. Siellä. Niin tanssis. On... Kyllä se tullaan niinku... Okay. Metrin päästä kun ampuu, niin... Tuntuu tekevän jotain damakea. No niin, nyt on saatana. Nyt on 4 000 sieltä ja 1 healtti. Oho, sä löysit semmosen kilven, mikä muuttaa. Elat kilven. No se on tuo, siis tuo legendaari, minkä mä sain. Ei, tää on kilpi. Oho. Tää on se Glassmore.
Otin sen, kun ei mulla parempaa. Jos tässä pitää hyötyä todellisuudessa mulla. Nyt haittaa. Tässä kaatuilee joka tapauksessa. Ihan samoinkin kilpi, jos vaan tulee liian paljon lössiä ja ei pelaa varovasti. Ai ai. Niinku tässä esimerkiksi tää löi mun kilvet paskaksi ja mä oon maassa. Juurikin näin. Ja mulla on kilpi heti täynnä, kun mä nostin itteni pystyyn. Kuuluuks aina olla täynnä? Et väistä mun. En väistänyt. Tää ei välttämättä sovi. Noniin, ulos sieltä. Tähän kombinaatioon, mutta mikä mitä toi teki toi yks kille, mä nyt muista enää. Eiku, en mä saa siihen pistettä, kun mä en päässyt astiin vielä. Eiku, lukee siinä current-efekti. Kyllä se vissi on aktiivinen. Tää on se, minkä haluais. No. Auki. Kannattaa hakea, mä menen tonne. En tiedä, oliko se viimeinen. Oli. En nyt tiedä, mistä helvetin kuutiosta se puhuu. Eiks me päästykään sinne hakemaan sitä nuppaa vai? Ei, mä ainakin ulkona vielä. Ja miten sinne mahtaisi päästä? Tuolta savujutusta. Tuolla on tuonne savujuttu, missä on portti, mikä heittää sut sinne. Niin näkyy tossa toisella kalliolla. Moonwalk. Moonwalkkaama. Tuolla. On tommonen. Täytyy mennä. Joo joo, katos vaan. Miten pääs? Sitten se on joku. Tuuranko on tuolla. Varo. Fuck you. Quickly move to cleanse the seven seas of piracy. This is a resounding success. Until the privateers declared that there were Tuolla oli joku. The navy rushed to secure the new sea, only to find the pirates were now insistent that they were clear seas on the coast. And so the game of warg and hare has continued for centuries, with some claims as to the current number of seas stretching into the lower four figures, depending on the pirate you ask and how much soda they've had that day. Tähän. On hyvä lopettaa video. Bye! Mm-hmm.